Sairaste tähän aikaan mä eilen vielä kävelin. Kello on 7.43, day one, eka päivän leikkauksen jälkeen ja päivä alkaa aamurutiinilla. Sitten käydäänkin heittää eiliset takeaway-ruoan jämättä roskiin. Olisin käynyt kaupassa tässä kohtaa, mutta kauppa oli valitettavasti kiinni vapun takia, joten käytiin sitten myöhemmin. Kaupasta lähti mukaan Profil, reissumies ja pakko myöntää, että yksi reissumies pitää kyllä miehen tien päällä. Lähetään Pirisen kyydin treeneihin ja Ojallakin tuli vastaan. Tässä olla kaveri vähän myöhässä. Jooke. Sitten meitsi alkaa duunaakin näitä omia polvijuttuja, mitä saa eilen leikkauksen jälkeen. Ei nämä ohjeet nyt ihan kauheasti Ikean kalusteiden kasausohjeista eroa. Aika helppoa nämä on loppujen lopuksi. Tässä mä nyt väsään sit näitä liikkeitä ja aika prima tekemistä omasta mielestäni. Sitten päästiin vähän katsoa jätkienkin treenejä ja kyllä tuolla olisi itsekin kiva olla mukana treenaamassa. Sitten loppuu vielä, katsoin kun jatketaanpa vähän noita myyrän tappajia. Ei ollut paras vetopäivä, mutta ei se haittaa. Välillä on vaan näitä päiviä, ettei lähde yleensä. Sitten tultiin himaan, otettiin hetki easy, vähän nauttia aurinkossa, käytettiin jäätä polvessa ja alettiin duunaa ruokaa. Tänään oli ruoaksi bursia, kuului tuohon diettiin meikällä. Ja sitten lähdettiin keskustaan. Oli bursa round 2, käytiin Cityrissä syömässä vähän bursaa ja sitten käytiin kävelee keskustassa. Nähtiin yksi tuttukin siellä. Joslin tuli vastaan ja sitten lähdettiinkin yöjunaan takas kohti pääkaupunkiseutua. Kiitos.